7:30. Me ollaan täällä Helsingin kisahallin parkkipaikalla ja tästä lähtee matka kohti Aamulypsy-areenaa Kiuruvedelle. Let's go! Tästäpä se virallisesti Aamulypsy-areena on sitten vihitty täällä Kiuruveden kaupungissa maaliskuussa 2022. Annetaan isot aplodit vielä! Oletteko valmiina? Orrat jatkat! Pari sanaa. Valta vaihtunut nyt seurassa. Ennen kaikkea jätkät niiden edemän kannalta, niin tää on aivan helvetin hyvä homma. Teillä on varmaan puhuttu täällä siitä, että jääkiekko, että se on joukkueen laji. Eiks näin? Kyllä. Joku ei oo. Tänään se ei oo. Tänään me halutaan yksilösuorituksia. Siellä on mediaa paikalla, niin nyt me halutaan näyttävää peliä. Me halutaan nähdä semmosia pehmeitä tassuja ja isoja tuuletuksia. Se on sit ihan varma, että joku tänään tappelee. Jos siellä löydyt tanssipari sieltä toista jengistä, tappelette keskenään. Yes. Ai niin, sit yksi semmonen homma, onko täällä lappalainen Pyry jossain? Sä lähet meidän mukaan ja tänään me voitetaan tää peli! Hyvä jatko! Pyry mukaan, välittömästi. Tuu saman tien. Älä kuvaa tätä. Me sinne vaan, meillä on Pyry tuliaisia mukaan. Älä kuvaa nyt. Liikenteeseen katsotaan meidän peli. Nyt on tunnelma! Tunnelma! Tämä on vettä, kiekko lisää kuin se.